I've heard people say that too much of anything is not good for you, baby. But Filmaa miten kuoritaan kananmuna. Näytä mulle. Tuo filma. Okei. Pyöriikö jo? Joo. Älä nyt. Aloitetaan tästä ihan uusiksi. Elikkä tässä Odota. Pitääkö roskiskin näkyä? Ei tarvi. Totta kai. Kato tossa Itse meillä. tekijä pitääkin näkyä. Joo. Eiks vaan? Eli tässä... Odota. Otetaan. Uusi fokusointi. Helvetin tarkka muna. Nyt on. Ota palaa. Okei. Tässä meillä on kuule kovaksi keitetty kananmuna. 7 minuuttia. Sitten tää pitää pelästyttää tää kananmuna. Laittaa vähän kylmää vettä päälle tälleen. No niin, nyt se on säikytetty. Sitten toi kuori lähtee paljon helpommin irti. Kovat jätkät aina niinku hakkaa nää päähän. Menee rikki. Tää on vaan helpompaa. Tiukka napautus ja sitten lähdetään ottaa tätä kuorta täältä tylpästä päästä pois. Aika hyvältä näyttää. Ihan vaalea ja... Onko kiinteä muna? Aika kiinteä. Is it long and hard? Ei täällä meillä on tämmönen vähän pyöreämpi malli. Näin. Näin se homma hoituu sitten. Näihin voi just laittaa vähän eri mausteita. Kokeillaan. Hei! Oisko kaneli kova sana? Ei, tänään ei vielä kanelia. Se on kyllä niitä jouluaiheisia. Ahaa, ymmärrän. Nyt keväällä on hyvä syödä tämmöstä purkkisuolaa. Sitä saa tuolta Haminasta. Ja Aurajoestakin voi hakea. Niin. Se on jo aika jäässä. Pitää hakea sukellusvehke. Missähän se korkki on tuolla? Noin. Sinne takaisin kaappiin. Hienosti. Otappa nyt ensi puraisu ja kerro katsojille miltä maistuu. Aika löysä. Ei ollut siis long and hard. Puolikova. Semimuna. Kato. Saanko me vähän lähikuvaa tähän? Kas nyt. No, nyt näyttää helvetin kauniilta, kun törröttää sinne. Tämmönen se muna sitten on. Hyvä. Kiitti kaikille. Hei. Otappa ja nuolase sitä munaa vielä kuntoon. Mulle. Eikö? Ei tänään. love.